Valmistumisen jälkeen mä työllistyin robottimyyjäksi ja mä koen, että ton tekniikan opinnot on tosi hyvän pohjan tälle työlle. Myös vaihto-opiskelu on antanut hyvää pohjaa kansainvälisessä työympäristössä toimimisessa. Mä oon Petteri Tyni, suomalais-saksalainen konetekniikan insinööri. Valinta vuoden alumniksi tuntuu tosi hyvältä. Se on suuri kunnia ja mä oon tuntenut merkitykselliseksi käydä kertomassa mun opiskelu- ja uratarinaa opiskelijoille erilaisissa tapahtumissa. Opintojen aikana syntynyt verkosto on auttanut mua tosi paljon työelämässä. Entiset opettajat ja koulukaverit on nykyään yhteistyökumppaneita ja asiakkaita. Kun on nähnyt opiskelukaveritten kasvaa jonkun tietyn alan asiantuntijaksi, niin on tosi helppo nykyään sillä omasta verkostosta löytää vastauksia erilaisiin haasteisiin. Mä haluaisin nähdä AMKin tulevaisuudessa kehittyvänä ja pohjoisen kovana osaajia tuottavana korkeakouluna. Mä voin ainakin tuoda omaa teknisen alan näkemystä tähän työelämätarpeesta.